Vihtijärven kylä on kaunis ja rauhallinen paikka lähellä pääkaupunkiseutua. Meillä on moninainen luonto, johon kuuluu muun muassa 19 järveä tai lampea. Kylällämme on 3 kyläyhdistyksen ylläpitämää luontoreittiä. Aktiivinen yhdistystoimintamme tuottaa paljon harrastusmahdollisuuksia. Liikunnan iloa saa joogasta, frisbeegolfista tai lasten liikuntakerhosta. Itsenäisesti pääset uimaan, kuntosalille, tenniskentälle, lenkille valaistulla pururadalla tai laduilla. Kylätalollamme pelataan lautapelejä, luodaan uutta kyläkässässä ja kokoonnutaan marttailemaan. Varttuneempi väki kokoontuu lounaalle tiistaikerhoon, jossa aina myös tuolijumpataan ja bingoillaan. Kylätaloa on myös mahdollista vuokrata. Oman kylän VPK on meille tärkeä. Hälytysosasto pitää meistä huolta, tukiosasto järjestää tapahtumia Nummituvalla ja nuoriso-osastossa kasvaa tulevia kylämme turvaajia. Kylän keskeisellä paikalla sijaitseva kirpputorimme on kesäinen kohtauspaikka, jossa voi tehdä hämmästyttäviä löytöjä kierrätyshengessä sekä tarinoida kahvin äärellä. Kirpputorin piha muuntuu välillä pop-up-katukeittiöksi, sadonkorjuutoriksi tai esiintymislavaksi. Joulutorilla on pakkasessakin lämmin tunnelma. Meillä on päiväkoti, koulu ja kappeli sekä hautausmaa. Lounaspaikka, kahvila ja matkahuollon toimipistekin löytyy ja muita palveluita saa monenlaisilta yrittäjiltä. Vihtijärvi, tarpeeksi lähellä, riittävän kaukana.